Jani Kallunki, pokkasit tuossa juuri urheilu- ja kulttuuriministeri Stefan Wallinilta 15 000 euron verottaman urheilija-apurahan. Mitä 15 000 euroa verottamana sinulle merkitsee? Se on äärettömän tärkeää minulle henkilössä, kun satsaa täysin Lontooseen ja ennen kaikkea pitää pyrkiä sinne, niin pääsee ammattimaiseen harjoitteluun täällä kotimaansa treenaamaan, niin se on välttämättömyys, että meillä vammaishuippu-urheilijat on tuolla maailmaa niin ammattimaisia, että jotta me pystytään täällä pienessä kotimaassa taistelin niiden kanssa samalla viivalla, niin tämä on suuri asia mulle. Siinä on nyt kaksessa erillisessä paralympialaisessa käynyt pokkaamassa paralympiapronssin, eli 2004 Ateenassa, 2008 Pekingissä. Mikä edelleen ajaa miestä tatamille? Sitä mä oon itse välillä kysynyt, kun paino otetaan pois, että tämä on hullu homma, mitä tekee, mutta kyllä se on kuitenkin, kun puhutaan huippu-urheilusta, niin on huippuun tavoitteet alusta lähtien, ja mulla se on ollut kultamitali, ja nyt kun kaksellista paremmin päästä mennyt pronssimitalleille ja viimeksi oli ihan karvaa vaille, mutta kyllä se vielä edelleen niin semmoinen näyttämisalue ennen kaikkea itselle, että kyllä sitä vielä pystyy vielä voittamaan sitä kultamitalia, että se on se valtava kunnianhimo, että kaikki tai mitään periaatteella mennään. Mitä vielä pystyt tekemään sen verran paremmin, että se paralympia kultamitali voisi Lontoon paralympialaisista 2012 tulla? Se on hyvin yksinkertaisesti tulosuunnitelmassa, että on parempi kuin muut, että kaikista fyysisesti, psyykkisesti, taktisesti kaikki asiat pitää osata kohdalle ja ennen kaikkea olla se hyvä päivä, että se on yhdessä päivässä homma meillä ohi, niin mitä virheitä ei saa tehdä, mutta ei sitä saa liikaa painata kautta, että semmoinen koko paketti parempaan kondekseen kuin Pekingissä ja katsotaan sitten ensi vuonna miten käy. Mitenkä ammattimaista työtä se vaatii? Minkälainen on Jani Kallungin urheilijan arki? Se on niin hirveästi kaudesta kiinni, mutta kyllä siihen kuuluu säännöllinen rytmi kerran kaksi päivässä harjoituksesta. Ja muutenkin tämmöinen psyykkinen valmennus pitää myös olla kunnossa, mutta myös osittain teen myös yrittäjän töitä. Ja se toisaalta vie välillä huippu-urheilusta ajatukset pois, mikä tekee ihan hyvä tuolla pääkyöpallon välillä. Mutta täytyy muistaa se lepokin siinä välillä, ettei saa vaan paina hullun lailla, että sitten kun levo on hetki, niin sitä pitää huilata ja sitten kun taas renataan kovaa, niin sitten renataan kovaa, mutta ilman purhaa se ei onnistu. Vietämme tänään suomalaisen urheilun juhlapäivää ja tämä päivä huipentuu tuohon Suomen urheilugaalaan suorana lähetyksenä Yle TV2 kanavalla 19.50 alkaen. Yhtenä palkintoluokkana siellä on sykähdyttävin urheiluhetki. Mikä oli Jani Kallungin henkilökohtaisesti sykähdyttävin urheiluhetki vuonna 2010? Niitä oli aika monta, mutta eittämättä tuo Salinpani MM-kultafinaali ruotsalaiset kielistettiin, niin se fiilis tavallaan, mikä välitys ne television ääreen. No, olettavasti en ole päässyt Martalin mukaan katsomaan, mutta sen tuli semmoinen fiilis, että on se ylpeä suomalainen ja just niin kuin, että se kannustettiin ja vilpittömästi kavereita voittoa ja niin se Salinpani MM-kulla on voitto. Liittyykö tähän mitenkään se, että olet itse syntynyt Ruotsin Sövdessä? Ei millään lailla. Ei millään lailla, mutta se on mun vanhempien mukaan, mä oon siellä syntynyt. Ei, kyllä se on aina ollut semmoinen, että jotenkin tämä urheilu, tämmöinen tervejärkinen Suomi-Ruotsi-viha, jos näin voi sanoa, niin se on aina ollut, vaikka Suomessa aikoinaan syntynyt ja asunut siellä pitkään, mutta edelleen silti siellä Ruotsi koltiin, niin Suomi aina kannustettiin ja ihan sellainen lai mikä tahansa, niin kyllä se aina makeata tuntuu, kun Ruotsi aina kehitetään. Huippusuoritus edellyttää myös sitä, että mieli ja keho ovat hyvässä sovussa keskenään. Mitä sinulle tarkoittaa kehon ja mielen kokonaisuus? Kyllä se on kaikki kaikessa, että ne käy velee niin kuin käsi kädessä. Sitten kun pää voi hyvin, niin kroppa voi hyvin ja päinvastoin. Jos ei se koneisto ole kokonaisuudessa tuolta päälaajasta tuonne varpaisesti kunnossa, niin eihän se tule yhtään mitään. Jos joku siellä paikka falskaa, ei hyvää tulosta tuo, ei urheilun kentillä eikä sen siviilielämässäkään. Kyllä se pitää olla koko paketti kunnossa. Jani Kallunke, kiitos. Kiitoksia oikein paljon.